Moi taas. Toinen Tanssii tähtien kanssa live-jakso saatiin juuri päätökseen. Illalla nähtiin upeita tanssiesityksiä. Voisiko sanoa, että yllätysputoajat jälleen kerran. Mulla on mukana tulossa tänne kotistudioon Jussi Väänänen ja Katja Koukkula tänään mun kanssa vähän analysoimaan näitä paria ja heidän edesottamuksia tuolla tanssilattialla. Mutta mennään me sitä ennen, kun he sieltä saapuvat studiolta, niin suoraan asiaan. Mennään samalla tavalla kuin viime viikolla, eli käydään tanssijat ihan pari- tai tanssijärjestyksessä, mutta sillä erotuksella, että mä analysoin ensimmäisenä pois alta tästä nämä putoajat, eli Jarkon ja Susan. Jarkko ja Susa tanssi minun mielestä erittäin hyvän perustsatsaan tänä päivänä. Ja niin kuin Jukka sanoi, että painonsiirto jalalta toiselle oli Jarkolla erittäinkin kypsää. Siitä on kehittymässä todella hieno lattaritekniikka. Koreografia oli ehkä vähän helppo tai helpohko, että Jarkosta varmasti olisi ollut tanssimaan vähän vaikeampaakin matskua. Mutta pisteet ei ollut ollenkaan huonot, että 27 pistettä luulisi kaiken järjen mukaan, että olisi riittänyt aivan hyvin jatkopaikkaan, mutta näin pääsi käymään. Et paha mennä sanomaan, tämä on TV-viihdettä ja ilmeisesti vaan katsoja äänet ei riittäneet, vaikka pisteissä saattokin pärjätä paremmin kuin tämä toinen pari, joka siellä oli tippumassa heidän kanssaan line-upissa, eli Hanna ja Sami. Mutta näin tällä kertaa. Vedit kyllä Jarkko todella hienosti, että olisi ollut ilo katsoa sun kehitystä tässä vielä viikkotolkulla eteenpäin. Että tämä ei ollut nyt kyllä tanssista kiinni, vaan ihan jostain herran haltuun tyyppisistä asioista. Että mä toivon kaikkea hyvää sulle Jarkko ja oli kiva todellakin katsoa sua edes nämä kaksi jaksoa. Kiitos. Meidän illa aloitti Kirsi ja Marko veikeällä quickstepillä. Marko oli loihtunut siihen taas jälleen kerran upean koreografian leikkisen quickstepiin, mutta hienoja pikkojippoja oli käytetty siinä hyvin. Ja täytyy kyllä sanoa, että Kirsiä on ilo katsella. Että jotenkin semmoinen luonnollinen heittäytyminen, niin eihän siitä voi olla tykkäämättä. Pakko mennä vähän kuitenkin näihin teknisiin puutteisiin, mitä tänään näkyy niin kuin vakiotansseissa sekä nais- että miesoppilaat, eli toi hartialinja. Eli siis se mikä Kirsilläkin oli nyt, että kun kädet nousee ylös, niin vartalo ei välttämättä, tai kädet ei liiku sen selkärangan rotaation mukaisesti, miten pitäisi mennä tämmöisessä niin sanotussa krusifiksi-asennossa, vaan siellä ne kädet elää vähän omaa elämää, ja se vähän häiritsi. Ja sama tietenkin miehillä, kun tanssiasento on näin, niin siellä saattaa nämä olkapäät punkea eteenpäin sinne sun tänne. Että et siihen niin kuin kaikille tähtioppilaille voisi olla vinkkejä noiden vakioasennon haltuun ottamisessa, että fiksatkaa ne kädet oikeasti, vaikka se tuntuu jäykältä ja se tuntuu typerältä, mutta se tekee niin paljon jämäkämmän siitä yleisilmeestä ja niin paljon niin kuin proomaisemman otteen siihen koko tanssiin. Ja mä oon ihan saletti, että jokainen meidän opettaja on kyllä varmasti sitä vaatineet ja sanoneetkin niistä, mutta tässä on niin kuin tulevaisuutta varten vielä vähän hiomisen ja parantamisen varaa. Toisena meille tanssi Laura ja Mikko Jaivin. Ja ihan sama homma, että Mikko, että jos Marko oli tehnyt hienon koreografian quicksteppiin, niin Mikko oli kyllä loihtunut, niin kuin tuomaritkin sanoi, niin erittäin hienon koreografian tähän jiveen, joka sopii tälle parille. Täytyy sanoa, että sen viime viikon tangon jälkeen, niin tästähän on melkein mahdoton tehtävä lähteä parantamaan. Että on totta kai luonnollista, että sen sellaisen spektaakkelimaisen alun jälkeen niin tapahtuu pieni notkahdus, mikä ei ollenkaan ole niin kuin huono asia tai tarkoita sitä, että tanssi olisi ollut huono. Mutta tango sopi kuin nyrkki silmään silloin siinä avausjaksossa ja nyt oli jive tanssittu ja no ainakin se on nyt pois alta, että seuraavia tansseja odotellessa.
et tuomarit puhu minun mielestä hyviä asioita, yhdyn siihen. Ja reiden lähentäjät olisi voinut saada vähän niin kuin timmimmäksi ja aktivoitua, tarkoittain sitä, että silloin niihin jalkoihin olisi tullut tiettyä täpäkkyyttä. Ja ylipäänsä näille tähtipareille noissa lattareissa, niin mitä teidän opettajat varmasti siellä sanoo, niin jalat voisi ajatella, että ne lähtee vähintäänkin tästä niin kuin alimpien kylkimuiden alta, ellei jossain tapauksessa voi vaikka visualisoida, että ne lähtee melkein kainaloiden alta. Silloin saadaan keskusta aktivoitua ja keskustaan tulee sellainen kiva jännite, joka tukee ja antaa niille raajoille pituutta, eli illuusiota siitä, että jalat on jotenkin pidemmät ja linjakkaammat. Musta barbaari ja kaatritanssin meille upean viininvalssin. Tässä oli TV-viihdettä taas parhaimmillaan, että insertissä oli pedattu sellaista oikein kylmää kuvaa Katrista, joka niin kuin siinä kesyttää oikein huolella mustaa barbaaria, että saapa nähdä, niin kuin, että onko tässä mitään tulossa, mutta totta kai hienostihan se tanssi meni. Tuomarit nyt vähän lyttäsi ja mun mielestä aika paljonkin lyttäsi. Että siinä arvosteltiin koreografiaa ja sitä puutetta siitä, että ei ollut vasenta käännöstä ja muuta, mutta jos niin kuin minulta kysytään, niin siinä oli upeasti tanssittu viininvalssia. Se alkoi tyylipuhtaalla oikealla käännöksellä, siitä siirryttiin pivottien kautta vasempaan käännökseen ja flekkeriin, eli siihen keskellä tanssittavaan paikalla pyörivään kuvioon. Ja mä katsoin Mustan Barbarin jalkatekniikkaa, se oli upeasti tanssittu. Siinä oli Katri tehnyt hienoa duunia, että se tanssittiin täysin teknisesti tyylipuhtaasti. Ja se mitä sanottiin Mustan Barbarin, että jäykkä olemus ja muuta, niin totta helkkarissa se on jäykkää vielä tässä vaiheessa, kun jätkä on treenannut 5 viikkoa. Mutta ainakin sillä pysyi kädet ylhäällä, hartialinja oli vakaa, ja tanssiasento muutenkin muistutti vakiotanssiasentoa, eli ennemmin jäykkä kuin liian löysä niin sanotusti. Et kyllä mä niinku tässä kohtaa pelaisin Mustalle Barbarille ja Katrille pisteet kotia, että kyllä tämä oli niinku paljon hienompi veto, mitä jälleen kerran tuomarit ehkä antoi ymmärtää. Ja juuri saamani tiedon mukaan ollaan saatu vähän lisää vahvistuksia tänne studioon. Tervetuloa Katja Koukkula! Moi! Kiitos! Kiva tulla! Ja Jussi Väänänen! Moro! Mä kerkesin tuossa jo keskenäni muutaman parin käsitellä pois kuleksimasta ja seuraavaksi olisi vuorossa Pepe ja Jutta. Miltä se tanssi näin tai ylipäänsä tunnelma vaikutti siellä paikan päällä? Aloittaako Katja vaikka? No tietenkin paikan päällähän tunnelma oli aika loistava, että yleisö kannustaa ja tuntee sen jännityksen ja sitten tuntee sen onnistumisen tunteen, kun parit onnistuu. Hyvä tunnelma. Miltä se Pepe ja Jutan chatsaa? Mun mielestä kiva musiikki, jalat oli suorat, musikaalinen. Onko muuta sanottavaa? Tuleeko muita ajatuksia mieleen? No. Siis ensinnäkin musasta lähtee liikkeelle, niin bändihän nyt kuulostaa tosi hyvältä livenä ainakin. Ja sitten kai televisiossa myös, mutta livenä ainakin on tosi hyvä kuulla. Ei niin kuin, siinä ei ole ikinä mitään ongelmaa. Ehkä se Pepe käveli tosi hyvin rytmiin, että sillä on semmoinen luontainen niin kuin musiikin taju. Sitten se näköjään osaa kuitenkin siirtää sen tuommoisen askeltamiseen, että pystyy kävelemään rytmiin. Mutta tietenkin energisesti ja se oli ihan tosi flätti, että siinä ei mitään energianvaihteluita tapahtunut. Joo. Ja Jutta sen... Selvästikin Jutta on aika hyvä tässä hommassa, niin se Jutta joutui hommiin. Joutui hommiin ja sitten se rakentaa sen mukaan, että se Pepe ei joudu niin kuin hirveästi pulaan. Ja sitten Pepe oli yhtä lailla hyvä kuin tuo niin kuin esim. Ali siinä, että se niin kuin, ja sitten Laura Malmivaara. Mm. Että jokainen niistä pysyy niin kuin omalla tasolla, että ne ei niin kuin hätäänny siinä tehdessä. Ja Jutta teki parhaansa ja ehkä ne pisteet oli vähän karut verrattuna sitten niitä muuta. Ali ja Saana nykäs semmosen aika street dance henkisen jivin. Ihan jännä show oli. Mitä ajatuksia näin jivin näkövinkelistä tulee? No sen verran, että paljonhan siinä oli sitten sitä side by side tekemistä niin kuin vierekkäin ja sitten niin kuin tehdä samaa liikettä, mikä niin kuin heille tuntui sopivan minusta aika hyvin.
Ja Saana on mun mielestä myös ihan täydellinen niin kuin opettaja tähän ohjelmaan, että se itse niin kuin tanssii hyvin ja se on semmoinen hyvä showgirl-meininki. Ja selvästi osasi Alista saada niin kaikkia hyvää irti. Hän on kuitenkin tommonen, niin kuin, vähän semmoinen, niin kuin sanoit, semmoinen hopparistaili, että sillä on semmoinen rento liike, mikä niin kuin oli tuossa käytetty aika hyvin. Mutta sitten ehkä se niin kuin Alilla se vartalon kannattelu, vartalon asento, niin siihen voisi pikkasen puuttua jotakin. Vaikka se nyt saikin niin kuin aika hyvää dynamiikkaa ja energianvaihtelua siihen niin kuin askeltamiseen, niihin jivin potkuihin esimerkiksi, mutta ne oli ihan niin kuin säpäkät ja hyvin tehtyä. Mitä tarkoittaa vartalon kannatteleminen näin niin kuin yleisölle? No, minä demonstroin, jos Aleksi tästä ylös. Kerta kaikkiaan. Näinkö päin? Miten päin? Vaikka silleen, että tämä oikea puoli tuonne kameraan. Niin lähinnä siis sitä, että se on ihan pikkusen niin kumarassa täältä niin ylävartalosta näin. Se on vähän kuin gangsterin fiilis, kun se liikkuu ja kävelee sen bujake. Niin sitten se tuohon jiveen sopii jostain syystä niin ihan ok. Voit olla normaalisti suorassa, kiitos. Sopii ihan ok. Mutta periaatteessa että se saisi niin pysymään ihan nivelet päällekkäin niin normaalisti. Hartia on periaatteessa tässä niin rintakorin keskellä päällä, joka on taas sitten niin lantion keskellä päällä. Sitten se on niin ihan järkevästi taas polville ja seuraa niin tänne alle ja sitten nilkka on tuolla alla. Me saadaan siis ketjutettua mahdollisimman yksinkertainen, mahdollisimman rento ja mahdollisimman rennot luut pysymään pystyssä tässä niin koko mies niin näin. Mikä hyöty ja siitä? Sitten, ja hyöty siitä on se, että se on mahdollisimman taloudellista liikkumista silloin, kun se tarvitsee tehdä kropassa hirveätä kompensaatiota, kun vaikka on niin tämmöinen köyryselkä näin. Ja siitä kun lähtee niin pomppimaan tai potkimaan, niin aina tulee jotakin semmoista niin elämistä tänne vartaloon, kun joutuu hakemaan valtia. Ja sitten kun on niin suorassa, niin se toimii mahdollisimman selkeästi sitten vaan sitä meidän tärkeintä tanssiapua, eli painovoimaa vasten. Kyllä. Ja silloin ollaan enemmän luisten rakenteiden päällä, eikä niin paljon lihasvoimaa käyttää siihen kannatteluun ja liikkeen tuottamiseen. Varmaan kiusampaa liikettäkin. Mutta se mikä musta tuossa Alissa on jotenkin, sillä on semmoista silti sitten taas semmoinen tietynlainen tanssillinen liike on siellä olemassaan. Kyllä. Että hänessä on niinku potentiaali. Että jotenkin mulla on semmoinen olo, että oikeasti se saattaa kehittyä tämän kauden aikana yllättävän paljon. Ja jotenkin asennekin on mun mielestä semmoinen tietynlainen nälkä on kasvanut siellä, että kannattaa tehdä semmoisia koreografioita, jotka toimii sille tyypille. Eevi ja Jani tanssi meille upean viinivalssin. Ja ennen kuin mennään Katja ja Jussi siihen keskustelemaan enemmän siitä showsta ja siitä tunnelmasta, mikä välittyy kyllä varmasti hyvin sinne kotikatsomoihin saakka, niin mä sanoisin pari asiaa tästä Eevin vakiotanssiasennosta. Eli tässä otin tällaisen freimin tästä, eli niin kuin näette, niin hartiat, tästä myös tuomarit sanoo, että hartiat vähän nousee, mutta se mikä mulla enemmän ehkä kiinnittää huomiota, niin on se, että toi vakiotanssiasento on vähän oikealle kallistunut. Ja mä voin demonstroida sen vielä. Eevi, älä ota hernettä nenään, tää on vaan sun parhaaksesi. Eli se mitä se tarkoittaa, niin että jos nainen on tänne, niin se vaikuttaa huomattavasti sitä miehen vientiä, koska tullaan koko ajan keskilinjaa kohti. Eli se vakiotanssiasento pitäisi saada kädet niin kuin kasvamaan laajuutta tonne ja vasemmalle ja ylös menemään. Ennemmin tähän suuntaan. Ja pää vasemmalle ei tarkoita päätä kääntää vasemmalle, vaan että kaularanka menee tuonne viistoon ylös vasemmalle. Mutta tämä riittelee. Itse showhan oli hyvä. Pisteitä herus. Joo, ja hyvä meininki kaikin puolin. Kyllä, hyvä koreografia, hyvät nostot. Nostoissa Eevi oli ihan aika hyvä kehollisuus hänellä siinä niissä nostoissa. Kohdissa. Ja mun mielestä hyvä keskittyminen, tosi hyvä keskittyminen oli Eeville tässä. Joo, ja sitten tuo Rambo Rasimushan on tuommoinen tietenkin tunteisiin vetoa on valssin tuolla teki, että mun mielestä oikein hyvin se pysyi teemassa alusta loppuun asti ja molemmat sitoutui siihen mitä tekivät ja niin kuin tuomaritkin sanoi, että ja ihan yllättävän hyvin, ehkä sitä valssia olisi voinut vähän enemmän siinä olla, koska se periaatteessa niin kuin aika hyvin valssasi. Joo. Mun mielestä se olisi mahtunut pikkusen niin kuin lisää siihen, mutta hyvin rakennettu niin kuin koreografia ja Janilla oli ihan selkeä ajatus siinä, mitä tehdään, niin kuin toteutui. Ja en mä ehkä
siitä tuon vakiotanssiasian lisäksi nyt tässä vaiheessa niin viikolla kaksi en hirveästi niin muuta teknistä. Ehkä vähän se, että niin insertissä kävi ilmi, että ei vielä tehdä niitä kyykkiä sillä 800 kilon kahvakuulalla. Varmaan voisi vähän keventää sitä kahvakuulaa, että pikkainen semmoinen niin herkkyys tulisi sinne. Tämän projektin aikana. Ja se pumppaaminen ei välttämättä tuo tässä lajissa hirveästi lisäarvoa. Tässä vaiheessa ja varsinkin nyt kun aletaan herkistellä ja viemään liikeratoja pitemmälle ja isommaksi. Niin... Hän osoitti myös niin kuin kykyä semmoiseen motoriseen hienosäätöön sitten, mikä oli yllätys, niin sitä olisi varmasti kivaa nähdä jatkossa enemmänkin. Ja sitä kolmulaittaisuutta, kylläkin. Mistä viime viikolla kritisoitiin. Hienoa! Kyllä. Eli ja Jani, jes. Yes. Hanna ja Sami, sitten tässä meille chatsaa. Ehkä herkkäuskoisimmat olisi voinut kuvitella, että tulee jo lähtö tässä jaksossa, mutta eipä tullutkaan. Että niin kuin jo aikaisemmin tuossa käsiteltiin, että Jarkka ja Suha sieltä lähti, mutta kivaa chatsaa. Joo, kyllä mun täytyy siis Hannalle nostaa hattua siitä, että kyllä varmaan tapahtui ihan älytön blackoutti siinä kesken kaiken. Ja hän hoiti homman kotiin, että täytyy sanoa, että hyvä Hanna, ihan mahtava asenne. Joo. Et kyllä mä antaisin siitä yhden plussapisteen sitten. Kyllä. Joo. Että ei kovinkaan moni askel ei mennyt oikeaan rytmiin eikä oikeaan taimiin, mutta jotenkin se heittäytyminen ja usko siihen tekemiseen säilyi kuitenkin ja se ei horjunut eikä näkynyt kasvulta. Joo. Itse asiassa mä luulen se mitä siinä tapahtui, sillä meni siinä alussa tapahtui jotakin, että se meni alussa sekaisin. Ja sitten kun se reitti meni niinku sekaisin, niin se ei päässyt sitä oikein missään vaiheessa niinku korjaamaan. Että jotakin tapahtui siinä alussa. Että Ja tässä vaiheessa yleensä, niin kuin Aleksikin hyvin tietää, niin kyse ei ole siitä, että ihmiset ei ole oppinut vielä niinku ikään kuin tanssia, tanssin luonnetta, vaan ne opettelee muistaan asiat ulkoa. Sitten kun se reitti häiriintyy, kun sun niinku matka häiriintyy, niin sitten putoat niinku ihan täysin pois siitä kelkasta, eikä niinku välttämättä saa sitten enää kiinni asiasta. Joo. Että ei ole vielä sitä niin kuin syvällisempää ymmärtämistä siitä tanssista. Mutta niin kuin Hanna, niin kuin siellä sanottiinkin ja varmaan näki, että kotikatsomossa niin tosi hienosti niin keräsi itsensä kyllä. Nautti tilanteesta. Ja... Kyllä. Hienoa Hanna ja Sami. Joo. Hyvä. Anna-Maija ja Matti tanssi meille tällä viikolla aika suvereeni Quickstepin. Matti tekee hienoja koreografioita, sillä on aina joku kiva jippo siinä matkassa. Ja Anna-Maija tanssi jo aika hyvinkin. Kyllä. Kyllä. Lähti siinä shadow-asennossa tanssii sitä ensimmäisiä niitä quickstep-liikkeitä, niin kyllä se liikkeen laatu oli niinku ihan valitettavasti eri tasolla kuin muilla tanssijoilla. Joo, että siis pystyi käyttämään niinku siis siis sillä oli joustoa, sillä oli nilkat käytössä, se jopa välillä se tanssiasentokin oli ihan tosi hyvä. Kyllä. Ja sitten saattoi olla, että ihan vähän liian vaikea koreografia, ihan niin kuin himpun verran ehkä, mutta toisaalta niin kyllä tämä tyttö pystyy handlaamaan aika kyllä. Paljon. Kyllä, mulla näissä muistiinpanoissa lukee, siis, että voi mennä jo tällaisiin nyansseihin. Että ainoa mitä melkein niin kuin jalkojen käytöstä on sanottavaa on se, että vakiotansseissa jalkaterien pitäisi pysyä koko ajan samansuuntaisesti. Vakiotanssitekniikkaa ei kuulu missään määrin minkäänlainen aukikierto. Että ne pitäisi olla aina samaan suuntaan, mihin mennään. Tämä on niin kuin ainoa. Tämä on nyt niin tässä vaiheessa. Nyt ollaan jo niin pilkun päällä, että melkein itseä hävettää. Mutta hienosti ne kyllä tanssi kerta kaikkiaan. Joo. Sitten meillä tanssi vielä Kasmir ja Ansku. Astor Piazzollan upeaseen Oblivion-nimiseen biisiin tangon lopuksi. Tunnelmaa oli, mutta jotakin. Niin. Jäikö kysymysmerkkiä? Minulle jäi. No, mullekin kanssa silleesti jäi, että paikan päällä, että se tunnelma toki kun, ja orkesteria soitti sen tosi hienosti, vielä se Oblivion. Ja kun se on niin vangitseva se musiikki, niin mulla on semmoinen olo, että tuomarit, niin kuin kaksi heistä toki mainitsikin, että tämä on niin kuin heille rakas kappale ja se vaikuttaa totta kai syvästi. Mutta ehkä sitten meni
sekä siihen että siihen niin kuin Kasperin sanomaan niin kuin fiiliksi, että hän on niin kuin pelkää sitä, että menee itse fiilikseen. Minusta vähän se tanssin arvioiminen sinänsä jäi ehkä nyt sivuosa. Ja tässä oli silleesti, että Kasperilla on kyllä jotain tosi luontaista siinä olemisessa, että se on niin kuin tosi hyvä. Mutta sitten tuolleen tanssiteknisesti kyllä se asento oli niin kuin aika karu niissä kilpatanssiliikkeissä. Niin kuin ja aika vähän se sai semmoista niin kuin jalan päältä toiselle siirtymiseen, niin kuin sitä liimaa sinne väliin tosi vähän, että kyllä se niin kuin pomppii aina askeleen toiselleen. Niin ja sitten ehkä, anteeksi jos keskeytin, mutta ehkä jos sä puhut siitä, että kun Pepe käveli ne satsat läpi, niin kyllä sitten näissä tietyissä kohdissa, niin sitten Kasmir aika lailla oli niin kuin paikalla, kun Asku teki jonkun argentinlaisen tangon liikkeen siinä, että kyllä se oli vähän niin kuin semmoisena backstallina. Niin, vähän semmoinen valeinpäin. Mutta tavallaan hän oli kyllä hengessä mukana, kun hän oli. Piti toista. Samalla tavalla niin Askuhan niin hienosti osaa tehdä tuollaisia niin tunnelmallisia niin vaikuttavia juttuja, että siinä tulee niin semmoinen vahva fiilis. Ja totta kai tanssista kun on kyse, että tämä ei ole voimistelu. Kyllä tässä on, niin kuin, täytyy meidän yhdistää myös sitten se tunnelma, mitä se pari luo suhteessa musiikkiin suhteessa toisiinsa. Se on aina tärkeä asia. Mutta innolla jännä odottaa, mitä tämä pari tulevina viikkoina saa aikaiseksi. Jees, asento paremmaksi. Mutta summa summarum, toinen live on alla. Mitä me jatkossa odotettaisiin? Että ne treenaa, niistä tulee parempia. Mutta että energiataso niin kuin korkeammalle, oma kehon energiataso siihen tanssiin. Että fyysisyyttä lisää. Fyysisyyttä, että kyllä. Mä sanoisin, että kaikilla tähtioppilailla on varaa parantaa niiden keskivartalon kannattelua. Ilman muuta. Ihan niin kuin voimistaa lantiopohjaa sitten, joko erikseen tekemään pilatesliikkeitä, vatsalihaksia, mitä tahansa. Mutta ainakin se on asia, mikä sitten auttaisi tähän Katjan mainitsemaan fyysisyyden tarpeeseen. Jos tämä vuotaa paljon, meidän on vaikea tuottaa voimaa niin, että sitten luo sitä dynaamista eroa. Kyllä. Kyllä, tsemppiä kaikille. Tsemppiä kaikille, sitä odotellaan. Ensi viikkoon. Kiitos.